No moi, Anna täällä, sun artistiäänikoutsi ja musaope. Melkein vuosi sitten ensireagoin Nightwishin Ghost Love Scoreen ja ihastuin ja rakastuin siihen kappaleeseen vallan täysin. Siihen on muuten vielä kirjoittamatta englanninkieliset tekstit. Lupan kirjoittaa ne pian. Keep your eyes peeled for that. Mutta siitä reaktiosta lähtien Jannis Papadopoulosin nimi on vilahdellut ehdotuksissa useaan otteeseen, siellä täällä paljon. Jannis on nouseva metallinimi ja laulaja on suomalaislähtöisessä bändissä nimeltä Beast in Black. Tänään en vielä kuitenkaan ensireagoi tähän bändiin, vaan otetaan ensin käsittelyyn Jannis ja ihana Nightwishin kappale Ghost Love Score. I just love this long intro here. I'm ready. Okay. You guys said that he's going to sing this in the original key, and I believe it now. Now that I heard it. Kiva, kepeä falsetto kautta pääääni. Viime aikoina paljon mainitsemaani kapeaa vokaalin käyttöä siellä. Minimaaliset kasvojen liikkeet tuolla naisäänessä, kuten esimerkiksi Marcelito pomoilla. Tämä auttaa soundin ylläpitämisessä. Just kun pääsin mainitsemaan niistä kepeistä vokaaleista näissä pitkissä nuoteissa, I actually hear thin vocal folds, but a lot more vocal fold engagement. Janniksen tekstuuri on ollut tähän asti aika tasaisen kevyttä ja hapekasta, mutta nyt löytyy lisää pyöreyttä. This is very interesting. Taas keskeytän. Kohta annan juosta pidempään, mutta okei, eli Jannis laulaa säkeistöt selkeästi hapekkaammalla otteella. Olen myös korviani myöten ihastunut jo hänen vibraattoonsa, hänen vibraattokontrolliinsa. Suoria nuotteja löytyy kivasti. Välillä on pientä pidätystä, eli ensin hän laulaa suorasti ja sitten vapauttaa vibraaton vasta lopussa. Ja välillä hän vapauttaa vibraaton heti nuotin alusta asti. That's great job! Variety is the key.
Give me a second, sorry. I'll come back to this later. A siren from the deep came to me saying my name, my longing. I think that's pretty near his speaking voice. Write my songs about that dream of mine, worth everything I may ever be. The child will be born. All right. Again, that siren carried him to me. First of them true loves, singing on the shoulders of an angel without care. Yes. For love and Oh, that's cute. It's like he knows this song inside and out. I'm so excited for the next part. I mean, I like this too, but I know what's coming. So ah shit. Jesus. Oh, oh. Tää pitää saada uudestaan. He goes in with a lot more rasp than floor here in this part. That's an interesting choice.
Tää lataa ehdottomasti ihan eri energian lyriikoihin. Täältä asti jo itse asiassa on paljon enemmän raspia. It's like so nasty from the start. Oh yes. Nämä äänet siis tarvii vahvaa pallea työskentelyä. Yes, I admit it. I'm a sucker for his clean vocals. Oh my god, that is beautiful. Oh, that's gorgeous. Oh my god, with this man. Tuo lopetus ei olisi voinut olla vahvempi.
do I begin? Twang and Jannis. Jannis and Twang. Nämä kaksi vaan kuuluvat yhteen. He's a metallic man. Jannis pitää äänensijoituksensa aika tasaisesti täällä edessä, ja siitä on hyötyä etenkin, kun tässä kappaleessa on tarve siirtyä saumattomasti eri tekniikoiden välillä, ja cleanimmistä laulutekniikoista ekstriimimpiin laulutekniikoihin. Janniksella on luonnostaan tosi korkea ääni, hänen puheäänensä on varmaan korkeahko. Sitä mä ihmettelen edelleen, kuinka hän vaan meni modulaatiosta toiseen kuin vettä vaan, like it's nothing. Ja kaikki nuo pienet mausteet, joita hän lisäsi sinne tänne tähän esitykseen. Meillä oli vocal cryta, meillä oli raspia, meillä oli melismoja, meillä oli pikkujuoksutuksia, vahvaa laajaa vibraatoa, and the list goes on. Puhuttavaahan tästä vedosta riittäisi vaikka kuinka paljon. Mä zoomaan nyt tosin vaan pariin kohtaan, jotka tästä maratonikappaleesta jäivät mieleen. This baffles my mind. I'm still trying to figure out if he really did a crescendo on that vibrato and then moved to a sky high mix. Mitä hemmettiä? Miksaako äijä tosiaan noin korkealta? Kyllä se taitaa sen tehdä. Ja äänen sijoitus on niin kaunis. Ja kaiken tuon hän tuottaa todella vaivattoman kuuloisesti, ei yhtään ylimääräisiä ilmeitä kasvoilla. Ja lausuminen, Janniksen lausuminen on todella nautittavaa, kuunneltavaa. Jos mahdollista, niin minä saan tästä tekstistä ulkomaalaisena paljon paremmin selvää kuin esimerkiksi vaikka Florin lausumisesta. Joo, nyt löytyy oikea kohta. Sitten hei, mulla on kysymys extreme-laulutekniikka-tietäjille. Mä en ole siis mikään Scream-asiantuntija. Mä olen vielä aika alussa omalla Scream-polullani, jos sitä nyt siksi voi edes kutsua. Voisiko joku kertoa mulle, kuka paremmin tietää, että onko tää nyt Fry-screamia, mitä Jannis käyttää täällä? Mitä oot mieltä? It sure sounds cool. And yet again, it sounds just so effortless coming from him. I can't. Okay. Gather yourself. Yhden kohdan haluan vielä käydä läpi. Okei. Tämä nuotti lähtee
aivan aavistuksen ylävireisesti. Ja mä siis rakastan tällaisia aitoja hetkiä, jotka jätetään nauhalle. Don't get me wrong. This was about to be too damn perfect, y'all. Mutta kuuletko, kuinka homma rauhoittuu ja asettuu uumilleen heti vibraaton alettua? Ja tuo mixbelt sen vibraaton jälkeen. Uskomattoman nätti. Huh. Mille matkalle Jannis veikää meidät tänään? Mitä mieltä? Mitä mieltä sä oot tästä Janniksen Nightwish-coverista ja mun reaktiosta siihen? Tuu kommentoimaan alas ja mulle saa aina ehdottaa uutta kuunneltavaa, kuten tiedät. Muistathan myös tykätä tästä videosta, tilata mun kanavan ja klikata sitä kelloikonia niin, et myöhästy mun ensi viikon reaktiosta ja sen ensi-ilta-chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Mut siihen asti moi moi!